Ilmarinen ylpeänä esittää. Vetovoimaisin työeläkekumppani vuonna 2020. Tänä päivänä ihmiset ovat tottuneet helppoon sähköiseen asiointiin ja sitä asiakkaat odottavat meiltäkin. Ei kuitenkaan riitä, että kehittelemme yksittäisiä härpäkkeitä. Meidän on varmistettava, että koko orkesteri soittaa samoista nuoteista sitä, mistä yleisö pitää. Tämä selviää vain kuuntelemalla asiakkaitamme. Vetovoimaisin työeläkekumppani vuonna 2020 on tällainen. Asiakkaalle Ilmarinen näkyy joustavina digitaalisina palveluina. Kaiken olennaisen saa hoidettua verkossa. Palvelumme yllättää laajuudellaan ja ilahduttaa helppoudellaan. Eläkevakuuttamisen lisäksi tarjoamme tukea ja erikoisosaamistamme asiakkaidemme tarpeisiin. Asiakkaamme omistavat meidät. Siksi haluamme tarjota palveluita tavalla, joka hyödyttää sekä nykyisiä että tulevia asiakkaitamme. Siinä onnistumme tarjoamalla parhaat asiakasedut, turvaavalla ja tuottavalla sijoittamisella sekä fiksulla toiminnalla. Haluamme, että asiakkaamme menestyy ja voi paremmin. Meille Ilmarinen on työpaikka, jossa vauhditamme uusia ajatuksia ja kokeilemme niitä rohkeasti myös käytännössä. Jokaisella on roolinsa yllättävän, ilahduttavan asiakaskokemuksen luomisessa. Huolehdimme siitä, että instrumentit ovat kunnossa ja olosuhteet siivittävät onnistumisia. Soitamme hyvin yhteen, myös uusissa, yllättävissäkin kokoonpanoissa, mutta valmennamme toisiamme myös huippusooloihin. Tällaisen Ilmarisen luominen onnistuu vain yhteisillä nuoteilla, jotka perustuvat strategiamme teemoihin. Jokainen arkipäivän teko, viimeistä näppäilyä myöten, on tärkeä. Näillä askelmerkeillä olemme vuonna 2020 vetovoimaisin työeläkekumppani.